Eikö vetää koko ajan painoa? Okei. Onko se painunut? On. Mikä on kuvaa? Kuva. Niin kuvaa. Jännittää, mulla on paineita. Paineita! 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 Tää kuva nyt! Tää näet! Kuva! Hän tulee hirveellä vauheillaan! Ei helvetti! Ei vittu, kai vauhit riitä! Toinen yritys. 3 yritystä. Okei. Okay. Mulla on vauhit. Saanko meikä tästä tällä pikkupyörällä? Joo. Me kattoo tuossa aika lähellä yppyriä ja lähde pois. Kova! Kova! Kuvaa jo! Vittu ykköset! Kuvaa jo! Oha! Mä en kannatti kuvata! Mä en katso tuossa, mä vaan tällä lailla. Mä unohdin kuvata tässä hyppyrissä.